Sillä aikaa kun 3 lasta riitelivät keskenään perinnöstä, jonka he uskoivat olevan taattu, hän järjesti lääkkeitä, luki vanhoja kirjeitä ja kuunteli miestä, jota kukaan muu ei enää jaksanut kuunnella. Hän ei valittanut, ei pyytänyt mitään, mutta kun asianajaja avasi asiakirjan ja luki nimen ääneen, keskustelu lakkasi, koska siinä mainittu nimi ei ollut kenenkään heistä. Antti Virtasen talo oli sitä tyyppiä, joka herätti kunnioitusta jo ennen sisään astumista. Korkea portti, hyvin hoidettu piha, seinät, jotka kätkivät sisäänsä vuosikymmenten aikana tiilitiileltä rakennetun elämän. Aino pysähtyi hetkeksi jalkakäytävälle, veti syvään henkeä ja soitti ovikelloa. Hän oli 43-vuotias, 12-vuotias tytär odotti kotona naapurin kanssa ja vuokra oli rästissä. Omaishoitajan työ ei ollut sitä, mitä hän oli elämälleen suunnitellut, mutta elämä oli lakannut kysymästä hänen mielipidettään jo kauan sitten. Nainen hoitajavälityksestä oli varoittanut, Herra on aluksi vaikea. Hän ei pidä siitä, että vieraat koskevat hänen tavaroihinsa. Aino ajatteli pärjäävänsä vaikean kanssa. Sitä hän ei ollut odottanut, että löytäisi niin yksinäisen miehen. Antti Virtanen oli 78-vuotias. Hänellä oli sydänvaivoja, kävelykeppi, jota hän käytti vain luullessaan, ettei kukaan ollut näkemässä, ja katse, joka arvioi kaiken hiljaisuudessa. Kun Aino astui olohuoneeseen, mies istui nahkaisessa nojatuolissa, syliinsä taiteltu sanomalehti, jota ei selvästikään ollut luettu. Hän tarkasteli Ainoa päästä varpaisiin peittelemättä. Osaatko keittää kahvia oikealla tavalla? Se oli ensimmäinen asia, jonka hän sanoi. Riippuu siitä, mitä Herra pitää oikeana tapana. Mies oli hetken hiljaa, sitten, miltei hymyillen, hän osoitti keittiötä. Ensimmäiset päivät olivat reviirin tunnustelua. Aino oppi, että Antti ei pitänyt televisiosta aamuisin, että hän otti kello 10 lääkkeensä vasta syötyään jotain, että kirjahyllyn toisella hyllyllä oli valokuva-albumi, jota hän ei koskaan ottanut esiin, mutta katseli joskus kaukaa. Aino ei kysynyt albumista, hän odotti. Toisen viikon torstaina Antti otti asian itse puheeksi. Vaimoni, hän sanoi Ainon sitä kysymättä, kun tämä järjesti lääkkeitä tiskipöydällä. Kuoli 3 vuotta sitten. Tämä talo on tuntunut liian suurelta sen jälkeen. Aino keskeytti työnsä ja katsoi häntä. Hän ei sanonut, otan osaa, mitä kaikki muut sanoivat. Hän sanoi, onko teillä kuvaa hänestä jossain? Antti nousi hitaasti, meni kirjahyllyn luo ja otti albumin esiin ensimmäistä kertaa kuukausiin. He istuivat keittiön pöydän ääressä melkein tunnin. Hän puhui. Aino kuunteli, todella kuunteli, katsomatta puhelimeen, kiireettä. Antti näytti kuvan ensimmäisestä kaupasta, jonka hän avasi nuorena, kuvan pienistä lapsista rannalla, jonka nimeä hän ei enää muistanut. Jossain vaiheessa huomaamattaan hän hymyili. Se oli ensimmäinen särö hänen panssarissaan, ja myös ongelmien alku, koska 3. työpäivänä talon eteen pysähtyi auto, sitten toinen, sitten 3. Sami saapui ensimmäisenä, kuten aina. Antin vanhin poika, 51-vuotias, tumma puku, salkku täynnä asiakirjoja, joita Aino ei koskaan nähnyt hänen avaavan isänsä läsnä ollessa. Hänen perässään tuli Heli, keskimmäinen, puhelin kädessään ja hymy, joka ei yltänyt silmiin asti. Viimeisenä tuli Riku, kuopus, joka tervehti Ainoa pään nyökkäyksellä ja käänsi katseensa heti pois. Sami katsoi Ainoa kuin uutta huonekalua, jota ei ollut tilannut. Sinä olet se uusi hoitaja. Olen, Aino, selvä. Hän kääntyi sanomatta enempää ja meni suoraan isänsä työhuoneeseen. Isä, sinun täytyy allekirjoittaa nämä paperit tänään. Ei voi enää odottaa. Aino meni keittiöön keittämään kahvia, jota kukaan ei ollut pyytänyt. Ikkunasta hän näki pihan, joka Antin mukaan kaipasi huomiota. Hän kuuli myös Samin äänen työhuoneesta. Ei kaikkia sanoja, mutta äänensävyn, sen sävyn, jolla hallitaan tilannetta, ei vierailla isän luona. Antin ääni vastasi, lyhyesti, hiljaa, sitten hiljaisuus. Kun lapset lähtivät, Antti seisoi hetken eteisessä katsoen tyhjyyteen. Hän näytti pienemmältä kuin Ainon saapuessa aamulla. Haluatteko päivällistä nyt? Aino kysyi myöhemmin. Mies meni huoneeseensa sanomatta enempää. Aino keräsi asiakirjat, jotka Sami oli jättänyt pöydälle. Yhtäkään ei oltu allekirjoitettu. Seuraavana tiistaina Antti pyysi Ainoa lukemaan hänelle ääneen vanhoja kirjeitä, jotka oli säilötty kenkälaatikkoon vaatekaapissa.
Vaimon kirjeitä, kirjoitettu vielä seurusteluaikoina. Ainon ääni oli vakaa lukiessa, mutta hän tunsi jokaisen rivin painon. Kun hän lopetti, Antti oli hiljaa pitkän aikaa. Sinä luet hyvin, hän sanoi lopulta. Kirjoititteko tekin hyvin? Aino vastasi ja osoitti hänen allekirjoittamaansa kirjettä muiden joukossa. Mies katsoi häntä erilaisella ilmeellä, ei enää arvioivasti, vaan tunnustavasti. Huomenna voit auttaa minua kävelemään pihalla. Lääkäri sanoi, että minun pitää liikkua enemmän, sopii hyvin. Se oli pieni keskustelu, mutta siinä talossa pieni oli paljon. Seuraavana torstaina Sami palasi yksin. Hän ei ilmoittanut tulostaan etukäteen, tuli sisään omalla avaimellaan. Hän meni suoraan isänsä työhuoneeseen, ja Aino löysi hänet tutkimasta kirjoituspöydän laatikkoa viedessään kahvia. Mies kohotti katseensa nolostumatta. Isä pyysi minua tarkistamaan joitakin papereita. Aino laski kahvin pöydälle sanomatta mitään. Mutta hän oli nähnyt, ennen kuin laatikko suljettiin, että Samin kädessä ei ollut asiakirjoja. Se oli isän shekkivihko. Aino ei sanonut mitään shekkivihkosta, ei sinä päivänä. Hän tallensi näkemänsä sinne, minne asiat tallennetaan, kun ne tarvitsevat aikaa saadakseen merkityksen. Hän jatkoi rutiineja, lääkkeet ajallaan, kahvi Antin pitämällä tavalla, kävely pihalla aikaisin aamulla, kun aurinko oli vielä lempeä. Antti alkoi vähitellen voida paremmin, nukkui paremmin, söi enemmän, valitti vähemmän särkevää jalkaansa. Lääkäri sanoi sen johtuvan liikunnasta. Aino tiesi, että kyse oli muustakin. Eräänä keskiviikkoaamuna, kun he kävelivät hitaasti kasvien keskellä, Antti pysähtyi vanhan syreenipensaan eteen. Vaimoni istutti tämän, hän sanoi katsomatta Ainoon. En koskaan oppinut sen oikeaa nimeä. Hän tiesi nimen kaikelle, mikä täällä kasvoi. Haluatko, että otan selvää? Mies kääntyi häneen päin ilmeellä, joka ei ollut tottunut sellaisiin yksinkertaisiin tarjouksiin. Jos siitä ei ole vaivaa, ei ole. Sinä iltana Aino etsi tietoa puhelimellaan, tulosti lapun kulman apteekissa ja liimasi sen huomaamattomasti ruukkuun. Seuraavana päivänä, kun Antti meni pihaan, hän seisoi kyltin edessä liian kauan, jotta se olisi ollut sattumaa. Hän ei sanonut mitään, mutta lounaalla hän kattoi yhden lautasen lisää ja kutsui Ainon istumaan kanssaan. Se oli ensimmäinen kerta. He puhuivat kaupungista, millainen se oli ennen, ensimmäisestä kaupasta, jonka Antti avasi appensa lainaamilla rahoilla, virheistä, joita hän ei enää hävennyt myöntää. Aino kuunteli ja silloin tällöin kertoi palan omasta elämästään, tyttärestään, muutosta tänne, aviomiehestä, joka lähti kun asiat vaikeutuivat. Antti kuunteli tarkasti, kiireettä, antamatta pyytämättömiä neuvoja. Tähän tasapainoon lapset saapuivat lauantaina. Tällä kertaa kaikki kolme yhdessä, mikä ei ollut tavallista. Sami edellä, kuten aina, Heli heti perässä salkun kanssa, jota Aino ei ollut ennen nähnyt, ja Riku, joka saapui, halasi isänsä nopeasti ja meni suoraan keittiöön hakemaan vettä, ohittaen Ainon katsomatta. Kokous pidettiin olohuoneessa suljetun oven takana. Aino jäi eteiseen, ei kuunnellakseen, vaan koska se oli reitti huoneeseen, josta hänen piti hakea lounaslääkkeet. Hänen ei tarvinnut pinnistellä kuullakseen. Ensin kuului Samin ääni, vakaana, järjestelmällisenä, ääni, joka on tottunut johtamaan. Sitten Helin, kovempana, ärtyneenä, jota hän ei vaivautunut peittämään. Et voi noin vain myydä taloa puhumatta meille. Sami, kukaan ei ole vielä puhunut myymisestä. Lähetit eilen sähköpostin kiinteistöarviosta. Minä luin sen. Se oli vain tiedustelu. Se on aina vain tiedustelu, kunnes päätät yksin, kuten aina. Antin ääni katkaisi heidän puheensa, lyhyenä ja hiljaisena, välitön hiljaisuus. Aino käveli nopeasti käytävän ohi hakemaan lääkkeitä. Sinun täytyy nimetä edunvalvoja, isä, joku perheestä. Se on sinun turvaksesi. Antin vastaus tuli hiljaisempana, mutta vakaampana. Minulla on asianajaja. Aina ollut. Asianajaja Salminen on vanha, hän ei pysy enää näissä asioissa mukana. Me suosittelimme jotakuta nykyaikaisempaa, jolla on resurssit. Olen jo sanonut ei, Sami. Hiljaisuus. Sitten Helin ääni, pehmeämpänä, laskelmoidumpana. Isä, tämä ei ole epäluottamusta. Tämä on huolta. Terveytesi on. Terveyseni on paranemassa. Kysy vaikka Ainolta. Aino käveli nopeasti käytävän ohi ja meni huoneeseen hakemaan lääkkeitä. Kun hän palasi, keskustelu oli vaihtunut, mutta Samin ilme, kun hän kohtasi Ainon olohuoneen ovella,
Oli kuin joku olisi juuri luetteloinut esteen. Seuraavalla viikolla äänensävy muuttui. Heli alkoi käydä useammin, aina jollain tekosyyllä, tuoda hedelmiä, tarkistaa, onko jääkaappi täynnä, vain piipahtaa. Jokaisella vierailulla hän kellotti Ainon aikatauluja tavalla, joka ei ollut tarpeeksi huomaamaton. Aino saapui ja lähti aina samaan aikaan. Hän ei antanut aihetta huomautuksiin. Sami puolestaan alkoi soittaa isälleen joka ilta 9 aikoihin. Antti vastasi, sanoi muutaman sanan, lopetti puhelun. Eräänä iltana, kun Aino oli sammuttamassa olohuoneen valoja, hän löysi puhelimen pöydältä ja Antin nojatuolista kasvoillaan erilainen väsymys. Ei kehon, vaan sielun väsymys. Onko kaikki hyvin, herra Virtanen? Kesti hetken ennen kuin hän vastasi. He luulevat, että olen tulossa vanhuuden höperöksi, hän sanoi, ei vihaisesti, vaan selkeydellä, joka satutti enemmän kuin mikään kapina. Mutta minä tiedän tasan tarkkaan, mitä olen tekemässä. Aino ei vastannut heti. Sitten hän sanoi varovasti, ja tiedättekö te, mitä haluatte? Tiedän, olen aina tiennyt. Ongelma on, että se, mitä minä haluan, ei sovi yhteen sen kanssa, mitä he odottavat. Hän meni huoneeseensa ilman lisäselityksiä. Aino mietti tuota lausetta päiväkausia, kipinä syttyi maanantaina. Sami saapui keskellä iltapäivää, kun Aino oli keittiössä ja Antti lepäsi. Hän meni suoraan työhuoneeseen ja Aino kuuli laatikon avautuvan. Tällä kertaa hän meni ovelle. Sami seisoi shekki kädessään. Hän katsoi Ainoon ilmeellä, jonka oli tarkoitus olla neutraali, mutta ei ollut. Tiedätkö sinä, mikä tämä on? Aino tunnisti shekin. Se oli bonus, jonka Antti oli vaatinut maksavansa hänelle edellisessä kuussa sovitun palkan päälle. Hän oli yrittänyt kieltäytyä kahdesti. Antti oli täyttänyt sen ja jättänyt sen palkkakuoreen ilman keskusteluja. Tiedän. Se on maksu, jonka isänne teki. Maksu, josta ei ole sopimuksessa mainintaa. Sami taitteli paperia kevyesti, kuin punniten sitä kädessään. Kuinka kauan olet tehnyt tätä? Tehnyt mitä tarkalleen? Hyödyntänyt tilannetta? Sana laskeutui ilmaan sen painolla, jonka hän oli tarkoittanut. Aino ei liikkunut. Hän ei korottanut ääntään. Minulla on kaikki kuitit tallella. Tämä bonus oli hänen aloitteensa. Sille on todistaja ja se on täysin lainmukainen. Jos herra haluaa, voin näyttää ne nyt. Sami ei odottanut tätä. Hän seisoi hetken paikallaan, laskelmoiden uudelleen. Minun täytyy tarkistaa asia. Olkaa hyvä. Sillä hetkellä Antti ilmestyi käytävän ovelle. Hän oli kuullut. Hän katsoi poikaansa hetken, joka tuntui kaikista pitkältä. Kun hän puhui, hänen äänensä oli hiljainen, ja Aino oli jo oppinut tunnistamaan sen hänen vakavimmaksi äänekseen. Laita se shekki takaisin sinne, mistä otit sen, Sami, poika totteli. Lähti pian sen jälkeen hyvästelemättä. Antti seisoi keskellä olohuonetta. Sitten hän katsoi Ainoon ja sanoi jotain, mitä tämä ei ymmärtäisi täysin vasta paljon myöhemmin. Tiesin jo, miten tämä päättyy. Odotin vain varmistusta. Seuraavana aamuna Antti heräsi tavallista aikaisemmin. Aino löysi hänet keittiöstä jo istumasta, itse keittämänsä kahvi jäähtymässä kupissa. Hän ei ollut tyyppi, joka pyysi anteeksi, mutta tavassa, jolla hän työnsi kuppia Ainoa kohti, kuin tarjoten osaamatta tarjota, oli jotain sitä lähellä. He joivat kahvia hiljaisuudessa, hyvässä hiljaisuudessa. Aino ei ottanut edellisen päivän asiaa puheeksi. Antti ei myöskään. Heidän välillään oli ymmärrys, joka ei tarvinnut sanoja. Se, mitä olohuoneessa Samin kanssa oli tapahtunut, oli jonkin alku, ei loppu, ja he molemmat tiesivät sen. Ongelma oli, että myös Sami tiesi sen. 2 päivää myöhemmin Heli ilmestyi yksin, ilmoittamatta. Toisin kuin muilla kerroilla, tällä kertaa hän ei mennyt työhuoneeseen tai olohuoneeseen. Hän meni suoraan keittiöön, missä Aino oli lajittelemassa lounaslääkkeitä ja veti tuolin esiin harjoitellun oloisesti. Voinko sanoa sinulle jotain, naiselta naiselle? Aino jatkoi työtään. Voit. Heli risti kätensä pöydälle, ääni lempeä, katse tarkka. Ymmärrän sinun tilanteesi. Tiedän, että tarvitset työtä. Teet työtäsi, kunnioitan sitä. Mutta isäni on haavoittuvainen. Ja joskus haavoittuvaisten vanhusten ympärillä olevat ihmiset tekevät päätöksiä, jotka tuntuvat sillä hetkellä oikeilta, mutta aiheuttavat vakavia ongelmia myöhemmin. Ongelmia, jotka vaikuttavat kaikkiin, myös niihin, joilla ei ollut pahoja aikeita. Aino sulki lääkärasian naksahduksella. Tarkoitatko, että minulla on pahoja aikeita?
Tarkoitan, että ehkä et ymmärrä, kuinka iso asia tämä on. Ymmärrän tasan tarkkaan. Aino kääntyi häneen ensimmäistä kertaa. Isänne syö paremmin, nukkuu paremmin, kävelee joka aamu, ja hänen verenpaineensa on hallinnassa ensimmäistä kertaa kuukausiin. Sitä tässä tapahtuu. Heli oli hetken hiljaa. Sitten hän hymyili tavalla, joka ei ollut hymy. Olet omistautunut. Kukaan ei väitä muuta. Hän lähti keittiöstä juomatta loppuun tilaamansa kahvia. Aino seisoi paikallaan, käsi tiskipöydällä. Hengitti, jatkoin. Seuraava viikko oli raskain hänen saapumisensa jälkeen. Käytäville ilmestyi kameroita isän turvallisuuden vuoksi, kuten Sami oli sanonut asentaessaan niitä kysymättä Antilta. Vanha mies katsoi laitteita ilmeellä, jonka Aino jo tunsi. Se tyyneys, joka tallentaa kaiken myöhempää käyttöä varten. Aino alkoi tuntea kameroiden silmät jokaisessa liikkeessään. Hän heräsi aikaisemmin varmistaakseen, että jokainen lääke, jokainen ateria, jokainen ulosmeno kirjattiin vihkoon, jota hän oli pitänyt ensimmäisestä päivästä lähtien. Ei pelosta, vaan selkeyden vuoksi. Jos joku haluaisi kyseenalaistaa hänen työnsä, hän kohtaisi muurin täynnä merkintöjä. Sitä hän ei odottanut, että seuraava hyökkäys tulisi sisältäpäin. Eräänä torstai-iltapäivänä Antti kutsui Ainon työhuoneeseen. Kun hän astui sisään, Riku oli siellä. Ei Sami, ei Heli. Riku, nuorin, joka oli tähän asti pysytellyt kaiken laitamilla, sekaantumatta suoraan. Hän seisoi ikkunan lähellä, kädet taskuissa, katse pihalla. Kun Aino astui sisään, hän kääntyi häneen päin lähes epämukavalla ilmeellä, kuin ei itsekään haluaisi olla siinä. Isä haluaa, että me puhumme. Antti istui kirjoituspöydän takana, ei sanonut mitään, teki vain lyhyen eleen päällään, kuin sanoen, anna hänen puhua. Riku veti syvään henkeä. Kuule, sanon suoraan. Veljeni ja siskoni harkitsevat yhteydenottoa hoitajavälitykseen, joka sinut palkkasi, ja pyytävät vaihtoa. Perusteena olisi eturistiriita. Se ylimääräinen maksu, jonka isä teki. Aino katsoi Anttiin. Tämä piti katseensa pojassaan, liikkumatta. Sitä he haluavat, Riku jatkoi. Se ei ole sitä, mitä minä haluan. Mutta minun piti kertoa sinulle, koska mielestäni ansaitset tietää, mitä on tulossa. Syntynyt hiljaisuus oli erilainen kuin muut, sillä oli painoa. Miksi kerrot tämän minulle? Aino kysyi. Rikulla kesti hetki vastata. Koska olen seurannut isääni siitä lähtien, kun tulit. Hän voi paremmin, ei vain fyysisesti. Hän pysähtyi, ja sitä oli vaikea myöntää. Antti katsoi poikaansa pitkän hetken. Sitten hän katsoi Ainoon. Voit mennä, Riku. Poika lähti ilman väittelyä. Kun ovi sulkeutui, Antti oli hetken hiljaa. Sitten hän sanoi, he yrittävät, mutta välitystoimisto ei voi vaihtaa sinua ilman minun suostumustani, ja minä en sitä anna. Tiedän. Aino veti tuolin ja istui hänen eteensä. Mutta haluan teidän ymmärtävän. Jos tulee päivä, jolloin läsnäoloni aiheuttaa teille liikaa ongelmia oman perheenne sisällä, lähden ilman kaunaa. Antti rypisti otsaansa. Miksi? Koska teistä huolehtiminen on työni. Se ei ole sotaa. Mies katsoi häntä hetken. Sitten, sillä hiljaisella äänellä, jonka Aino oli oppinut ottamaan vakavasti, hän sanoi, sinun ei tarvitse lähteä. Seuraavalla viikolla Sami todellakin soitti välitystoimistoon. Aino sai tietää asiasta koordinaattorin viestillä, joka soitti kertoakseen, että pääsopimuspuoli Antti, joka oli allekirjoittanut sopimuksen, oli vahvistanut jatkon. Samilla ei ollut laillista valtaa purkaa mitään, mutta viesti oli mennyt perille. Sinä iltana, kerätessään tavaroitaan lähteäkseen, Aino pysähtyi Antin makuuhuoneen ovelle hyvästelemään, kuten yleensä. Mies oli hereillä, yöpöydän lamppu paloi, ja hänellä oli kädessään kirjekuori, jota Aino ei ollut ennen nähnyt. Huomenna aikaisin, hän sanoi ilman selityksiä. Haluan, että viet minut asianajajani toimistoon. Sen vanhan, Salmisen. Aino nyökkäsi. Mihin aikaan? 8:30. Ennen kuin kukaan heistä ilmestyy tänne. Hän ei kysynyt syytä, mutta laskiessaan portaita ja kulkiessaan portin läpi varmuus alkoi hitaasti muodostua. Seuraavana aamuna 7:15 Aino oli talon edessä autokäynnissä. Antti laskeutui portaat hitaasti, hyvin pukeutuneena tilaisuutta varten, silitetty paita, kammatut hiukset. Hänellä oli se ilme, joka on menossa hoitamaan jotain tärkeää, eikä halua jättää siitä epäilystä. He eivät puhuneet paljon matkalla.
Hän katsoi ulos ikkunasta sulkeutuneella ilmeellä. Aino ajoi kysymättä mitään. Asianajaja Salmisen toimisto sijaitsi vanhassa kerrostalossa keskustassa, tummat puuhuonekalut ja hiljaisuus, joka tuntui tarkoitukselliselta. Asianajaja oli yli 70-vuotias mies, jonka rauhallinen ääni ja katse punnitsivat sanat ennen niiden lausumista. Hän tervehti Anttia vuosikymmenten historian tuomalla tuttavallisuudella ja katsoi Ainoon huomaamattoman arvioivasti. Hän jää, Antti sanoi ennen kuin kukaan ehti kysyä. Aino jäi päähuoneen ulkopuolelle, odotushuoneeseen, kun he keskustelivat melkein tunnin ovi raollaan. Hän ei yrittänyt kuunnella. Katsoi valokuvia seinillä, joi sihteerin tuoman kahvin ja odotti. Kun he tulivat ulos, Antti oli kevyempi. Ei hymyillen. Hän harvoin hymyili kodin ulkopuolella, mutta se paino oli poissa hänen harteiltaan, minkä Aino oli oppinut tunnistamaan. Paluumatkalla hän sanoi vain, se on tehty. Aino ei kysynyt, mikä oli tehty, eikä hän selittänyt. 3 päivää myöhemmin, 2 aamuyöllä, hänen puhelimensa soi. Se oli Antin talon lankapuhelinnumero, se, jota hän käytti, kun matkapuhelin oli kaukana tai kun tilanne oli vakava. Aino vastasi ennen 3. soittoa. Aino, hänen äänensä oli erilainen, puristunut. Rintaan sattuu. Hän oli jo nousemassa sängystä, kun mies vielä puhui. Hän oli perillä 15 minuutissa. Antti istui olohuoneen nojatuolissa, kylmänhikisenä, hengityspinnallista. Aino soitti ambulanssin, pysyi hänen vierellään pitäen kädestä, kunnes ensihoitajat saapuivat, ja nousi hänen kanssaan ambulanssiin kenenkään pyytämättä. Sairaalassa lääkärit veivät hänet nopeasti. Aino jäi käytävälle hänen laukkunsa kanssa, jossa olivat asiakirjat, vakuutuskortti ja lääkkeet, jotka hän oli vaistomaisesti napannut tiskipöydältä. Hän soitti Samille, vastaaja. Soitti Helille. Tämä vastasi 3. soitolla. Uninen ääni sanoi soittavansa veljilleen ja saapuvansa pian. He saapuivat aamulla, kaikki 3, näyttäen siltä, että olivat nukkuneet vähän, mutta pukeutuneet huolellisesti. Sami meni suoraan puhumaan lääkärin kanssa. Heli jäi huoneen ulkopuolelle puhelin kädessään. Riku istui käytävälle muutaman metrin päähän Ainosta ja tuijotti lattiaa. Aino oli ollut siellä 2 aamuyöllä, yllään samat vaatteet, jotka oli kiireessä pukenut, hiukset sidottu miten sattuu, silmät punaisina valvotusta yöstä. Kukaan heistä 3 ei kysynyt, miten hän voi. Antti jäi sairaalaan. Ensimmäiset päivät olivat epävakaita, kokeita, lääkityksen säätöä, 1 yö, jolloin monitorit hälyttivät ja koko käytävä oli jännittynyt 40 minuuttia. Aino vietti nämä yöt muovituoleilla. Lapset kävivät päivisin, puhuivat lääkäreille, valokuvasivat asiakirjoja. Ennen iltaa he lähtivät. Eräänä iltapäivänä Heli pysähtyi huoneen ovelle, kun Aino oli asettelemassa Antin peittoa. Voinko pyytää sinulta jotain? Ääni oli liian pehmeä ollakseen pyyntö. Voisitko pysyä ulkopuolella, kun me tulemme? Hän tarvitsee aikaa vain perheen kanssa. Aino katsoi Anttiin, joka teeskenteli nukkuvansa, mutta jonka otsa oli hieman rypyssä. Kun hän pyytää minua lähtemään, minä lähden. Heli ei vastannut. Lähti paiskaamatta ovea, mutta jättäen ilmapiirin raskaaksi. Myöhemmin Sami tuli huoneeseen ja meni suoraan yöpöydän luo, jossa Antin puhelin oli latauksessa. Otan vain hetkeksi, pitää tarkistaa 1 numero. Hän pyysi, ettei kukaan koskisi siihen, Aino sanoi korottamatta ääntään. Sami pysähtyi käsi ilmassa, katsoi häntä. Aino katsoi takaisin räpäyttämättä silmiään. Mies lähti ottamatta puhelinta. Myöhemmin eräänä iltapäivänä Riku jäi muiden lähdettyä. Hän seisoi hetken käytävällä, kääntyi sitten Ainon puoleen. Sinun ei tarvitse jäädä yöksi, se ei ole sinun velvollisuutesi, tiedän. Aino ei kääntänyt katsettaan käytävältä, mutta en ole täällä velvollisuudesta. Mies seisoi hetken paikallaan, lähti sitten vastaamatta. 4. yönä, puolen yön aikoihin, Antti heräsi selkeydellä, jota Aino ei ollut nähnyt päiväkausiin. Hän katsoi hetken kattoon, käänsi sitten päänsä häneen päin, niillä kaiken punnitsevilla silmillään. Aino, olen tässä. Minun täytyy pyytää sinulta jotain. Hän lähestyi sänkyä. Puhelimessani on numero tallennettuna nimellä Salmisen toimisto. Ei se numero, joka lapsillani on, vaan suora numero. Hän hengitti varovasti. Haluan, että soitat huomenna aikaisin ja sanot, että hänen täytyy tulla tänne henkilökohtaisesti. Soitan. Äläkä kerro kenellekään, että minä pyysin tätä. Aino nyökkäsi. Mies oli hetken hiljaa.
Sitten lähes kuiskaten, olisit voinut lähteä, kun he alkoivat painostaa. Useimmat olisivat lähteneet. Useimmilla ei ollut teitä työnantajanaan. Hänen suupielensä liikkui melkein. Olen tehnyt elämässäni paljon virheitä, hän sanoi hitaasti. Vaimoni kanssa, heidän kanssaan. Rikastuin ja ajattelin, että se korvaisi kaiken muun. Tauko, ei se korvannut. Aino ei sanonut hänen olevan väärässä. Se olisi ollut valhe ja hän tiesi sen. Mutta joitakin asioita voi vielä korjata. Hän sulki silmänsä. Sitä minä olen tekemässä. Hän pysyi hänen vierellään, kunnes hän nukahti. Palasi sitten muovituolille käytävälle, nojasi päänsä seinään ja tuijotti sairaalan valkoista kattoa. Seuraavana aamuna 7:30 hän soitti asianajaja Salmisen numeroon. Tämä vastasi toisella soitolla, kuin olisi odottanut puhelua. Tiedän jo, mitä hän tarvitsee, asianajaja sanoi, ennen kuin Aino ehti selittää loppuun. Sano hänelle, että olen siellä tänään iltapäivällä. Aino piti puhelinta kädessään hetken soiton jälkeen. Hän ei tiennyt, mitä Antti oli valmistelemassa. Hän ei ollut kysynyt eikä aikonut kysyä. Mutta siinä hiljaisessa sairaalassa, noina kovien tuolien ja huonon kahvin aamuina oli jotain, minkä hän ymmärsi ilman selityksiä. Jotkut ihmiset näyttävät todellisen luontonsa vasta, kun luulevat, ettei kukaan tärkeä ole katsomassa. Antti oli katsonut, aina ollut. Asianajaja Salminen saapui sairaalaan 3 iltapäivällä, kuten oli luvannut. Hän viipyi Antin luona melkein tunnin. Aino odotti ulkopuolella, kuten oli tehnyt toimistossakin. Kun asianajaja tuli ulos, hän pysähtyi hetkeksi Ainon eteen. Hänestä pidetään hyvää huolta, hän sanoi sillä rauhallisella äänellä, joka punnitsi jokaisen sanan. Kiitos, että soitit. Hän lähti ennen kuin Aino ehti vastata. Antti voi paremmin seuraavina päivinä. Hengitys palasi normaaliksi, kokeiden tulokset vakiintuivat ja lääkäri alkoi puhua kotiuttamisesta viikonlopuksi. Sami ilmestyi muistivihkon ja kardiologille osoitettujen kysymysten listan kanssa. Heli etsi kuntoutusklinikoita ja tulosti esitteitä. Riku istui huoneessa kokonaisen iltapäivän puhumatta paljon, mutta läsnä eri tavalla kuin muut. Antti kuunteli kaikkea, oli samaa mieltä harvoista asioista, ja kun lapset lähtivät, hän tuijotti ikkunasta sillä tyyneydellä, jota Aino oli oppinut olemaan sekoittamatta heikkouteen. Torstaina, 2 päivää ennen kotiutusta, hänen tilansa huononi aamuyöllä. Aino oli käytävällä, kun monitorit hälyttivät. Hän jäi ulkopuolelle, kun hoitohenkilökunta meni sisään, kädet nyrkissä, katse lattiassa. Tällä kertaa lapset kutsuttiin ja he saapuivat nopeasti. Jopa Sami, joka asui kauempana, oli paikalla ennen 4 aamulla. He seisoivat kaikki käytävällä, eivät yhdessä. Sami toisella puolella, Heli toisella, Riku keskellä, tietämättä mihin suuntaan kääntyä. Aino istui hiljaa muutaman metrin päässä. Kukaan ei puhunut hänelle. Hän ei myöskään puhunut kenellekään. Lääkäri tuli ulos 40 minuuttia myöhemmin ilmeellä, joka ei kaivannut sanoja. Antti oli selvinnyt, mutta tila oli vakava. Seuraavat tunnit olisivat ratkaisevia. He viettivät yön niin, kukin omassa hiljaisuudessaan. Aino ei lähtenyt, lapset eivät myöskään. Antti kuoli seuraavana aamuna, kun aurinko oli vielä matalalla. Lääkäri ilmoitti asiasta ensin lapsille, protokollan mukaisesti. Aino sai tietää, kun Heli tuli ulos huoneesta punaisin silmin ja käveli hänen ohitseen pysähtymättä. Hän pyysi lupaa mennä sisään hetkeksi. Sairaanhoitaja nyökkäsi. Hän viipyi vain hetken, juuri sen verran, että saattoi hyvästellä miehen, joka oli luottanut häneen, kun hänellä oli kaikki syyt olla luottamatta kehenkään. Hautajaisissa 2 päivää myöhemmin Aino saapui ajoissa ja asettui huomaamattomasti nurkkaan. Hän tunsi muutamia vanhoja yrityksen työntekijöitä, jotka olivat saapuneet paikalle, kasvoja, jotka Antti oli maininnut keskusteluissa, tarinoita, joita hän oli kuullut lukiessaan vanhoja kirjeitä. He tervehtivät häntä kunnioittavasti, ikään kuin olisivat tienneet hänestä enemmän kuin hän itse kuvitteli. Lapset ottivat vastaan osanotot huoneen keskellä. Sami tavalliseen tapaansa ryhdikkäänä ja hallittuna, kädenpuristus luja, Heli kyynelsilmin, pyyhkien niitä huomaamattomasti nenäliinalla. Riku, joka halasi enemmän kuin kätteli, ainoana 3, joka näytti aidosti murtuneelta. Aino ei lähestynyt heitä. Se ei ollut oikea hetki. Oikea hetki tuli hautajaisten lopussa. Sami käveli hänen luokseen sillä askeleella, joka hallitsee tilannetta. Heli tuli mukana. Riku jäi muutaman askeleen päähän. Aino.
Samilla oli kirjekuori kädessään. Haluamme kiittää sinua työstäsi. Isäni oli vaikea mies, ja sinä hoidit häntä omistautuneesti. Se oli lähimpänä kehua, mitä hän oli kuullut mieheltä kaikkina niinä kuukausina. Sopimus päättyi hänen kuolemaansa. Hän jatkoi ja ojensi kirjekuoren. Tässä on loppupalkka, suhteutetut päivät jo laskettuna. Voit tarkistaa. Aino otti kirjekuoren. Ei avannut sitä. Kiitos. Heli lisäsi sillä sävyllä, joka teeskenteli olevansa antelias. Jos tarvitset suosituksia toiseen työpaikkaan, voit ottaa meihin yhteyttä. Muistan sen. Sami oli jo kääntymässä, kun hän sanoi melkein kuin huomautuksena. Voit hakea tavarasi talolta huomenna aamulla. Meidän täytyy alkaa järjestellä huoneita ensi viikosta alkaen. Aino nyökkäsi. Ei sanonut enempää. Seuraavana aamuna hän saapui talolle 9. Ovi oli auki. Heli oli jo siellä leikepöydän kanssa. Käveli huoneesta toiseen tehden muistiinpanoja. Riku oli kuistilla, katse harhaillen pihalla. Sami ilmestyi, kun Aino oli tulossa alas viimeisen laatikon kanssa. Tarvitsetko apua? Ei kiitos, pärjään. Hän laittoi laatikon autoon, palasi hakemaan talosta olleen avaimen ja antoi sen Samille ilman seremonioita. Mies laittoi sen taskuunsa katsomatta. Aino meni kuistille, missä Riku oli. Mies kääntyi kuullessaan hänen askeleensa. Oletko lähdössä? Olen. Hän katsoi häntä hetken sillä epämukavalla ilmeellä, joka oli hänen tavaramerkkinsä. Kiitos, hän sanoi lopulta, siitä, mitä teit hänen hyväkseen. Aino nyökkäsi, laskeutui kuistin portaat ja käveli portille. Takaansa hän kuuli Helin kommentoivan Samille, että piha vaatisi kunnostusta ennen kuin talo laitettaisiin myyntiin. Hän istui autoon, laittoi kätensä ratille hetkeksi ennen kuin käynnisti moottorin. 3 päivää myöhemmin puhelin soi. Numero, jota hän ei tunnistanut. Täällä on asianajaja Salmisen toimisto, sihteeri sanoi toisessa päässä. Herra haluaisi ilmoittaa teille henkilökohtaisesti, mutta pyysi minua soittamaan etukäteen. Perjantaina kello 10 aamulla on testamentin luku. Teidän läsnäolonne on välttämätön. Aino oli hetken hiljaa. Minun läsnäoloni. Kyllä, rouva. Teidät on mainittu asiakirjassa. Hän laski puhelimen ja tuijotti keittiön seinää ajan, jota ei itse osannut mitata. Mainittu asiakirjassa. Antti oli sanonut odottavansa varmistusta. Oli sanonut, että joitakin asioita voi vielä korjata. Oli sanonut, että hänen ei tarvitsisi lähteä. Silloin hän oli tallentanut jokaisen lauseen ymmärtämättä niiden laajuutta. Perjantaina hän ymmärtäisi kaiken. Perjantai-aamuna Aino saapui asianajaja Salmisen toimistoon 10 minuuttia etuajassa. Hän oli pukeutunut hyvin, ei turhamaisuudesta, vaan koska oli oppinut jo nuorena, että tietyt tilanteet vaativat kunnioitusta muodossa, vaikka sisältö olisi vielä tuntematon. Sihteeri otti hänet vastaan huomaamattomasti hymyillen ja pyysi odottamaan odotushuoneessa. 5 minuuttia myöhemmin saapuivat lapset. Sami astui sisään ensimmäisenä, tumma puku, salkku kainalossa. Hän näki Ainon istumassa ja pysähtyi puoleksi sekunniksi, riittävästi, jotta hänen katseensa esitti kysymyksen, jota suu ei tehnyt. Heli tuli heti perässä, eikä onnistunut peittämään yllätystään yhtä tyylikkäästi. Riku oli viimeinen, ja nähdessään Ainon hän vain nyökkäsi. Kukaan ei kysynyt, mitä hän siellä teki. Asianajaja Salminen otti heidät vastaan päähuoneessa. Pitkä pöytä, 4 tuolia, ikkuna kadulle. Hän odotti, että kaikki olivat asettuneet, avasi kansion edessään ja aloitti ilman esipuheita. Luen Antti Virtasen testamentin kokonaisuudessaan hänen määräyksensä mukaisesti. Pyydän, että odotatte lukemisen loppuun ennen kommentteja. Sami avasi hieman mukanaan tuomaa kansiota, kuin valmistautuen tekemään muistiinpanoja. Heli piti kätensä ristissä pöydällä. Riku katsoi asianajajaa tarkasti. Aino istui hiljaa, kädet sylissään. Asianajaja aloitti pienemmistä omaisuuseristä. Pankkitili jaettuna tasan 3 lapsen kesken, kiinteistö maaseudulla Rikulle, joitakin osakkeita kumppaniyrityksestä jaettuna Helin ja Samin kesken. Lukiessaan Aino näki lasten rentoutuvan hieman, kuin vahvistaen odotuksiaan. Sitten asianajaja käänsi sivua. Perheen talo, Virtanen Oy, NYn osakkeiden kokonaisuus ja yrityksen operationaalinen hallinta jäävät kokonaisuudessaan Aino Kandelinin vastuulle. Sami nousi seisomaan ennen kuin nimi oli luettu loppuun. Mitä? Asianajaja jatkoi lukemista samalla rauhallisella äänellä, kuin reaktiota ei olisi ollut olemassakaan.
täysillä hallinta-, myynti- ja päätösvalloituksilla, kuten on vahvistettu notaarin vahvistamassa asiakirjassa ennen testaattorin sairaalaan joutumista. Heli kalpeni. Riku pidätti hengitystään. Tämä on huijausta. Sami paiskasi salkkunsa pöydälle. Hän ei ollut kykenevä tekemään tuollaisia päätöksiä. Kaikki näkivät hänen tilansa. Asiakirja on allekirjoitettu ennen sairaalahoitoa. Asianajaja sanoi ja sulki kansion rauhallisesti, kun hän oli täysin selväjärkinen. Kaikki on asianmukaista ja vahvistettua. Hän manipuloi häntä. Heli kääntyi Ainoon päin silmät täynnä raivoa, joka oli odottanut kuukausia päästäkseen ulos. Sinä työstit tätä kuukausia. Odotit oikeaa hetkeä. Heli. Asianajajan ääni ei kohonnut, mutta se katkaisi puheen. On olemassa kirje. Seurannut hiljaisuus oli erilainen kuin muut. Se oli hiljaisuus, jossa ei vielä tiedetä mitä kuullaan, mutta jo aistitaan sen satuttavan. Asianajaja avasi toisen, pienemmän kirjekuoren, jossa oli käsiala, jonka kaikki huoneessa tunnistivat. Antti Virtasen itsensä kirjoittama, vahvistettu 2 kuukautta ennen kuolemaa. Hän katsoi 3 lasta, sitten Ainoa. Kaikkien luvalla luen. Kukaan ei sanonut mitään. Hän luki kirjeen. Siinä ei ollut vihaa. Juuri se teki jokaisesta rivistä painavamman. Antti kirjoitti kuin olisi jo käsitellyt kaiken ja päässyt toiselle puolelle. Ei helpon rauhan, vaan vaikean selkeyden. Hän selitti, että Ainoille maksetut bonukset olivat vapaaehtoisia, koska tämä oli yrittänyt kieltäytyä ja hän oli vaatinut, koska uskollisuuden tunnustaminen elinaikana oli rehellisempää kuin sen tekeminen vain paperilla kuoleman jälkeen. Hän selitti, ettei hän rangaissut lapsiaan, että heille jätetyt osuudet riittäisivät mukavaan elämään ja että hän tiesi sen. Mutta oli ero sen välillä, mikä oli oikeudenmukaista jakaa ja sen, mikä oli oikein säilyttää. Hänen rakentamansa yritys ansaitsi jatkaa jonkun käsissä, joka ymmärsi työn arvon, ei vain tuloksen arvoa. Ja sitten tuli kappale, joka pysäytti huoneen. Asianajaja luki samalla äänellä kuin ennen. En pyydä lapsiani ymmärtämään. Olen rehellinen heille, kuten en koskaan ollut eläessäni, ja ehkä se on parasta, mitä voin vielä tehdä heidän hyväkseen. Jos he riitelevät tästä, he todistavat minun olleen oikeassa. Jos he eivät riitele, ehkä aliarvioin sen, mikä oli vielä mahdollista. Absoluuttinen hiljaisuus. Sami seisoi, mutta oli lakannut puhumasta. Heli piti silmänsä kiinni. Riku tuijotti pöytää ilmeellä, jota Aino ei osannut tulkita. Riku rikkoi hiljaisuuden. Ei vihalla, ei väittelyllä. Hän istui hitaasti tuolille, kuin voimat olisivat pettäneet tavalla, joka ei ole heikkoutta, ja sanoi hiljaisella äänellä, ei kenellekään erityisesti, hän ei ollut meille mitään velkaa. Lause putosi keskelle huonetta kuin kivi syvään kaivoon. Sami katsoi veljeään hetken. Jotain vilahti hänen kasvoillaan, jotain, minkä hän sulki liian nopeasti saadakseen siitä nimeä. Sitten hän avasi puhelimensa ja alkoi kirjoittaa. Heli keräsi laukkunsa hitaasti, silmät yhä kosteina, leuka jäykkänä. Asianajaja selitti seuraavat askeleet samalla tyyneydellä. Elämä jatkui, vaikka maa oli liikkunut. Aino kuunteli kaiken, allekirjoitti siellä, missä asianajaja osoitti. Kun he lähtivät, lapset menivät edellä katsomatta taaksepäin. Aino seisoi hetken jalkakäytävällä. Aamuaurinko kasvoillaan, kadun melu ympärillään, kuin maailma ei tietäisi, mitä tuon kerrostalon sisällä oli juuri tapahtunut. Hän ei tuntenut voittoa. Hän tunsi vastuun, tarkan painon vastuun, jota hän ei ollut pyytänyt ja joka oli nyt täysin hänen. Ja syvällä sisimmässään hiljainen varmuus. Antti oli luottanut häneen. Hän ei aikoisi haaskata sitä. Aino vietti viikonlopun kotona tyttärensä kanssa. Ei ajatellut yritystä, ei kokouksia, ei Antin lapsia. Teki riisiä ja papuja, katsoi elokuvan sohvalla tytär nojaten hänen olkapäähänsä ja nukkui enemmän kuin viikkoihin. Se oli sellaista lepoa, jolla ei ole mitään tekemistä kehon väsymyksen kanssa. Maanantaina hän meni yrityksen toimistoon ensimmäistä kertaa. Vanhemmat työntekijät ottivat hänet vastaan kuin olisivat jo tienneet, kuka hän oli, ja tavallaan he tiesivätkin. Antti oli puhunut hänestä viimeisinä kuukausinaan, arjen keskusteluissa, vierailuilla, joita jotkut heistä tekivät talolle viikonloppuisin. Toimitusjohtaja, harmaantunut mies nimeltä Oswald, joka oli työskennellyt Antin kanssa 22 vuotta, puristi hänen kättään lujasti ja sanoi vain, hän valitsi hyvin. Aino ei vastannut, mutta painoi sen mieleensä. Ensimmäinen viikko oli hiljaista oppimista. Hän saapui aikaisin,
kuunteli enemmän kuin puhui, esitti kysymyksiä ilman kiirettä vaikuttaa siltä, että hän jo tiesi vastaukset. Oswald opasti häntä kärsivällisesti. Muut työntekijät tarkkailivat häntä uteliaisuuden ja kunnioituksen sekoituksella, jota hän ei yrittänyt pakottaa mihinkään suuntaan. Luottamus, hän tiesi, rakennetaan kuten kaikki kestävä, hitaasti. Toisen viikon lopulla Sami soitti. Ääni oli erilainen, ei aggressiivinen, mutta hallittu tavalla, joka vaati vaivaa. Oli yhtiön sidottu tili, joka vaati siirtoa vanhojen toimittajien maksamiseksi. Tili, joka hallinnan siirron myötä vaati nyt hänen allekirjoitustaan. Voitko lähettää asiakirjat sähköpostitse? Aino sanoi. Tarkistan ne ja palaan asiaan 2 arkipäivän kuluessa. Lyhyt tauko toisessa päässä. 2 päivää on standardiaika tämän suuruisten siirtojen analysointiin. Oswald selitti minulle protokollan. Toinen tauko. Sami lopetti puhelun kommentoimatta. Asiakirjat saapuivat tunnissa. Aino analysoi ne Oswaldin kanssa. Kaikki oli kunnossa. Hän allekirjoitti seuraavana päivänä. Ei viivytellyt asenteellisuudesta, ei kiirehtinyt ahdistuksesta, teki sen oikeassa ajassa. Helillä kesti kauemmin ilmestyä. Kun hän soitti 3 viikkoa myöhemmin, aiheena oli yrityksen omaisuuteen kuuluva kiinteistö. Kiinteistö, jonka hän oli tunnistanut mahdolliseksi myyntikohteeksi henkilökohtaisen likviditeetin saamiseksi, kuten hän oli tehnyt muiden omaisuuserien kanssa aiempina vuosina. Kiinteistö on rekisteröity operatiiviseksi omaisuudeksi, Aino selitti. Sitä ei voi myydä ilman yhtiökokouksen hyväksyntää, mutta voin kutsua koolle kokouksen keskustellaksemme asiasta, jos se on yrityksen kannalta järkevää. Yhtiökokouksen. Heli toisti sanan kuin se painaisi enemmän kuin hän odotti. Se on oikea menettelytapa. Voit itse kutsua sen koolle vähemmistöosakkaana. Olen siellä. Heli ei soittanut takaisin sopiakseen kokouksesta. Ainakaan vielä. Riku oli erilainen. Hän ilmestyi henkilökohtaisesti eräänä torstai-iltapäivänä, ilman salkkua, ilman asiakirjoja. Hän koputti toimiston oveen, joka oli ollut isän ja nyt oli Ainon. Hän ei ollut vielä muuttanut siellä paljon mitään, vain poistanut kamerat, jotka Sami oli asentanut, ja laittanut kuvan pihasta, jonka oli ottanut eräänä aamuna Antin kanssa. Saanko tulla sisään? Totta kai. Hän katseli ympärilleen toimistossa vaikeasti tulkittavalla ilmeellä. Seisoi hetken ennen kuin istui viereiseen tuoliin. En tullut pyytämään mitään, hän sanoi heti. Halusin vain nähdä, miten menee. Aino tarkkaili häntä hetken. Menee. Oswald soitti minulle viime viikolla. Riku risti kätensä, ei puolustautuakseen, vaan kuin ei tietäisi mihin laittaa ne. Sanoi, että henkilökunta on vastannut sinuun hyvin. Oswald on antelias. Ei hän ole antelias. Hän ei ole sellainen tyyppi. Riku katsoi ikkunasta. Isä luotti häneen paljon, eikä Oswald koskaan luottanut veljiini. Eikä minuunkaan juuri. Hiljaisuus hetken. Tiesitkö, mitä testamentissa luki? Hän kysyi syyttämättä. En. Sain tietää samaan aikaan kuin te. Hän nyökkäsi hitaasti, kuin vahvistaen jotain, mitä oli jo epäillyt. Uskon sinua, hän sanoi. Ja ensimmäistä kertaa kaikkina niinä kuukausina lauseessa ei ollut mitään piilomerkitystä. Riku lähti pian sen jälkeen. Aino tuijotti suljettua ovea hetken. Virallinen kokous pidettiin kuukauden viimeisenä perjantaina, Ainon kutsumana protokollan mukaisesti, kauden tulosten esittelyä ja tulevien suuntaviivojen linjausta varten. Se oli kokous, jonka Antti piti joka kuukausi, joka oli keskeytynyt sairauden aikana ja jonka hän oli palauttanut, koska Oswald oli sanonut henkilökunnan kaipaavan rakennetta. Sami saapui ensimmäisenä, salkku kainalossa kuten aina. Käveli suoraan pöydän päähän, paikkaan, joka oli ollut isän kokouksissa, puheenjohtajan paikkaan, veti tuolin esiin. Aino astui sisään sillä hetkellä. Mies näki hänet, pysähtyi tuoli kädessään 2 sekunniksi. Koko huone pidätti hengitystään. Sami työnsi tuolin takaisin, otti toisen vierestä ja istui sanomatta sanaakaan. Aino tervehti kaikkia, meni suoraan pöydän päähän ja asetti asiakirjat pöydälle, kuin mitään ei olisi tapahtunut. Pyysi Oswaldia aloittamaan raportilla. Kokous eteni, mutta kaikki huoneessa olivat nähneet. Ei sanonut mitään, kuunteli kokouksen, esitti yhden asiaan kuuluvan teknisen kysymyksen logistiikan jakelusta. Aino vastasi tiedoilla, jotka oli opiskellut edellisenä iltana. Mies nyökkäsi. Lähtiessään Sami ohitti hänet käytävällä ja sanoi pysähtymättä, hyvä kokous.
Aino jatkoi kävelyä, mutta vastasi kääntymättä. Hän opetti minua olemaan päättämättä kiireessä. Sami ei vastannut, mutta pysähtyi hetkeksi ennen kuin jatkoi matkaa. Aino käveli toimiston takana olevalle kuistille, samalle kuistille, josta näki pihan, jota Antti oli rakastanut. Seisoi hetken, iltapäivän aurinko kasvoillaan. Ei ollut mitään juhlittavaa siinä mielessä kuin ihmiset kuvittelevat juhlaa. Ei pokaalia, ei puhetta, ei elokuvamaista käännettä, jossa pahikset pyytävät anteeksi ja hyvä voittaa fanfaarien saattelemana. Oli toimiva yritys, henkilökunta, joka saapui aamulla ja tiesi, mihin oli menossa. Oli Antti Virtasen nimeä kantava sosiaalirahasto, joka oli alkanut palvella ensimmäisiä alueen perheitä edellisellä viikolla, ja oli 12-vuotias tyttö, jolla ensimmäistä kertaa pitkään aikaan oli äiti, joka tuli kotiin ennen 8 illalla, silmissään jotain vakautta muistuttavaa. Aino laskeutui kuistin portaat, ylitti käytävän ja palasi pöytänsä ääreen. Oli työtä tehtävänä.